Digitaalisuus ja uusi teknologia työntyy maailmamme nopealla vauhdilla. Joistakin teknologioista huudetaan kovempaan ääneen ja sellaisia ovat myös virtuaalitodellisuus ja lisätty todellisuus eli VR ja AR. AR, lisätty todellisuus, luo virtuaalisen kerroksen olemassa olevaan maailmaan, jonka näemme edessämme. VR, virtuaalitodellisuus imee sinut täysin virtuaalisen maailmaan, voit kokea toisia maita ja ulottuvuuksia. Mielikuvitus on vain rajana. Nyt ehkä näemme nämä teknologiat viihdyttävinä sisältöinä, mutta erilaiset todellisuudet ovat loistavia paikkoja myös sisällön luomiseen. Luovuus kukkikoon, esimerkiksi tiltbrushin kaltaisten työkalujen avulla. Vaikka uusien teknologioiden yhteydessä on paljon puhetta, niin on varmaa, että lisätty ja virtuaalinen todellisuus tulee muuttamaan suunnittelua, on kyse sitten teollisesta ratkaisusta tai ympäristömme rakentamisesta. Meillä ehkä isoin ympäristö, mitä ollaan nyt tehty, on Virtual Helsinki, eli Helsingin kaupungin digitaalinen kaksonen. Eli mitä digitaalinen kaksonen tarkoittaa, niin meillä on oikea kaupunki, sitten meillä on digitaalinen versio siitä, ja tässä digitaalisessa kaupungissa pystytään simuloimaan kaikkea, mitä tapahtuu oikeassa kaupungissa. Sen avulla pystytään tekemään vaikka kaupunkisuunnittelua, voidaan poistaa joku rakennus, laittaa puistotilalle, pystytään simuloimaan vaikka erilaisia niin kuin hätätilanteita, pystytään katsomaan, että okei, tuossa on rakennuksessa tulee tulipalo, miten palomiehet pääsee paikalle. Sitten pystytään just katsomaan, luomaan virtuaalisia kokemuksia vaikka siitä, että miltä Senaatintori näytti 1800-luvulla. Semmoinen me ollaan tehty ja on itse asiassa käyttänyt sitä historian opetuksessa, että oppilaat näkee, minkälainen se oli 1800-luvulta ja sitten mietitään, että okei, onko niitä rakennuksia enää nykypäivänä täällä. Lisätty todellisuus on jo käytössä koulutuksessa. Sen sijaan, että ihmiset lukisivat manuaaleja ja videoopetuksia, he voivat nähdä lisätyn todellisuuden avulla opetuksen kontekstissa. VR:n ja AR:n avulla voi oppia tekemään ilman epäonnistumisen pelkoa. Virtuaalisessa sairaalahuoneessa voit leikata vaikka polven. Tai sitten huoltaa teknologiaa, joka pitää meidät ilmassa. Finnairille ollaan tehty tämmöinen koulutusympäristö, missä pääsee harjoittelemaan kenttähenkilökunnan toimia lentokentällä. Jos mietitään oikeaa elämää, niin sinne on aika vaikea päästä, koska sä tarvit koulutuksen, sä tarvit kaikki luvat. Mutta VR:ssä sä voit vaan mennä sinne ja kokeilla, että miltä tuntuu laittaa se jarrukiila, se Airbus A320 pyörän alle. Että niinku tämmösiä juttuja. Ja niitä voidaan sitten oikeasti jalostaa, että pystytään niinku työvoimaa kouluttaan ja tehdään siitä selvää säästöä, kun ei tarvitse kaikkia kierrättää oikeasti siellä kentällä, vaan pystytään toistavaa reenausta tekemään VR-avulla. Jotkut voittoa tavoittelemattomat organisaatiot lisäävät empatiaa ja konkretisoivat avunantajien tarpeita elämässä virtuaalisten maailmojen avulla. VR:n avulla ihminen siirretään elämään vaikka pakolaisleirille. Tämä lisää sitoutumista ja lisää halua tukea toimintaa. Eli siinä on kuvattu Nyarukusun pakolaisleirillä Tansaniassa tytön elämää ja sitten kokija pystyy vähän niin kuin seikkailemaan tai kiertämään leirillä ja tutustumaan erilaisiin paikkoihin ja tutustumaan tämän tytön elämään, minkälaista on olla, minkälaista elämää on pakolaisleirillä. Ja sitä materiaalia on sitten käytetty esimerkiksi messuilla, jossa ihmiset on voinut tutustua Länin työhön ja laittaa VR-lasit päähän ja katsoa tätä interaktiivista videota ja kuvamateriaalia. Minusta siinä oli erityisen hyvä se, että siinä on niin kuin enemmän toimijuutta. Voi itse käydä kurkistamassa eri paikoissa ja tutustua. Ja siinä on jonkun verran tällaista niin kuin haasteitakin myös. Esimerkiksi tämä tyttö haluaa käydä kotoaan saippua kasvattajaltaan ja sitten etsiä markkinapaikan, jossa hän sitten vaihtaa tämän saippuapalan jauhoihin ja sitten odottaa, että hän voi tuoda ylpeänä nämä jauhot sitten kotiin ja sitä voidaan tehdä ruokaa. Ja siinä tavallaan itse vähän niin kuin tulee tämän tytön tavallaan kenkiin mukaan ja yrittää selvitä siellä leirillä ja tehdä erilaisia tehtäviä. Näyttämällä maailman toisen silmin voi luoda tehokkaita kampanjoita, herättämään tunteita ja avaamaan silmiä. Jos mietitään vaikka kiusaamista tämmöistä ympäristöä, halutaan valistaa kiusaamista. Siellä VR:ssä pystytään laittamaan se käyttäjä eri tilanteisiin. Että sä oot vaikka se kiusaaja tai sä oot kiusattu tai sä oot sivusta seuraaja. Siinä tavallaan pystytään niin kuin tuomaan tunnekokemus siitä
roolista. Ja tavallaan sen avulla pystytään ehkä tuomaan sitä, että jos minä olisin tämä henkilö, musta tuntuisi tämmöiseltä. Että se, jos se immersio onnistuu oikeasti, että se niin kuin henkilö tajuaa ja ymmärtää sen tilanteen, että tämmöiseltä tuntuu, kun olen tässä tilanteessa. VR:n ja AR:n rinnalle kehittyy muita, niitä paremmin mahdollistavia tekniikoita. 5G-hype on jo käynnissä, ja ensimmäiset 5G-puhelimet ovat jo myynnissä Suomessakin. Mutta 5G on olennainen osa kokemusta, kun haluamme nähdä reaaliaikaisesti ja tiedon tökkimättä uusia maailmoja virtuaalisissa maailmoissa. VR- ja AR-kokemus on huomattavan paljon koukuttavampi onnistuessaan kuin ikään kuin, postimerkin kokoinen ruutu, vaikka ruudut voikin olla tietysti isompi. Mä uskon, että pelimaailman johdolla aletaan hyödyntää niitä mahdollisuuksia. Se etenee sitä tahtia, kun se VR-toteutus itsessään on riittävän miellyttävä sen käyttäjälle. Tämän päivän toteutukset on ollut aika kömpelöitä vielä. Ja on puhuttukin siitä, että ne tulee ehkä huimausta tai menee niskat väsyy, kun ne on niin painavia ne lasit. Mutta sitä mukaan, kun tämä teknologia, joka mahdollistaa sen VR-pelaamisen, paranee, niin sitä mukaan pelintekijät alkaa varmasti hyödyntää sitä teknologiaa yhä enemmän kiinnostavamman sisällön tuottamiseksi. Hype virtuaalisten ja lisättyjen todellisuuksien ympärillä on kestänyt jo vuosikymmenen, ehkä jo ensi vuonna tai sitä seuraavana, ken tietää. VR:stä ja AR:stä ja 360-videosta on puhuttu niin kuin vuosia, ja niiden niin kuin aina semmoinen läpimurto on ollut niin kuin lähes tulossa. Viimeksi muutama vuosi sitten tuntui, että nyt se lähtee täysillä. Mutta että käytännössä aika harva kotonaan käyttää VR-laseja säännöllisesti. Ehkä joskus kokeillakseen. Ja sitten on erikseen tämmöiset alan harrastajat, joilla on niin kuin kaikki pelit ja vehkeet ja ne ehkä pelaa VR-pelejä. Mutta että ihan, että käyttäisi tämmöisiä VR-videoita, niin niiden levinneisyys on aika pieni vielä, että erityisesti just tämmöisillä messuilla, missä ihmiset kiertää paikasta toiseen, ja siellä on niin kuin valmiiksi se kaikki laitettu ja voi hypätä penkille ja laittaa lasit päähän ja kokea just siinä hetkessä, niin se tuntuu niin kuin toimivan parhaiten. Hypeä tai ei, mutta nyt voit jo luoda itse pieniä lisätyn todellisuuden kokemuksia itsesi viihdytykseksi tai tarjotakseen jotain uutta nuorille.